Hello, mä oon Pakpa ja pitkästä aikaa jatkuis Minecraft, mutta nyt pelataan Minecraft Squid Gamea. No mitenkä tää sitten toimii? Tää teleporttaa koko ajan tähän takaisin, okei. Okay. Yritettäks se rikkoa tätä? Mäkin haluan koittaa. Oh, okei. Okay. Miten tää toimii, tyypit? Mä en uskaan liikkua enää. Okei, okay, tässä ei kuulu mitään ääniä. Eihän tämä ole mukavaa, jos ei tässä kuulu mitään ääniä. Mitä jos saatte liikkua? Mitä? Okei, okay, joku kuoli. Oh, nice. That. Me kaikki, paitsi noi. Okay. Mä aion niin kauan koittaa, että mä pääsen tonne. Okei. Okay. Mä oon vissiin ainut elossa täällä. Aa, tuolla näkyy aika, okei. 76-75. Tässä on aika vähän aikaa, hei. En mä uskaan liikkua enää. Aivan kauheaa. Onks kukaan päässyt tätä edes läpi? Voiko tämän päästä läpi? Okei, taivaan sairaan kauheaa. 50 sekkaa. Melkein kuolin. 30 sekkaa. Mä aion päästä tonne maaliin. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wii, wuu, wuu. Me ollaan kahdestaan täällä. Ai me ollaan täällä keksin kaivertamisessa. Siis mitä pitää tehdä? Entäs mä tein vaan hakun noin? Aa, me pitää tehdä itemeitä. Jaa. Tietenkin kun Minecraft kyseessä, niin tehdään itemeitä. 5/5 items. Jee! Yeah! Me ollaan niinku oikeesti vaan kahdestaan täällä. How nice is that? Not nice at all. Okei. Okay. Täällä on yö. Heplepleple. Meidän pitää niinku selvitä tää aikamääre. Säkkipimeässä. Mä leikin sängyllä, don't worry about me. Mä siis oikeesti leikin täällä sängyllä. Mä en tykkää tästä säkkipimeydestä, se on jotenkin tosi ahdistavaa. No niin hui! Mitenkä tämä toimii? Täällä on niinku täkkö. Okei. Okay. Tää. Täs pitää tehdä. Mä en oikein ymmärrä tätä, pitäis mun niinku... Mä en tiedä, teinkö mä tätä oikein. Mä ymmärrän hänet. Näin. Siis sitä pitää, pitääkö sitä lyödä? Eiku hä? En mä tiedä mitä pitää tehdä. Anteeksi mitä? Pitikö sitä koko ajan laittaa tohon? En mä vieläkään tiedä teikö vaan oikein. Niinku, missään ne lue mitään ohjetta. Mä oon se wii. Päästä minut. Kiitos. When you see the red wool in your inventory, left click it. Nyt mun pitäisi päästä tää läpi. Taas. Minä pysähdyn tähän. Juoskaa te vain. No niin. Tämä haisee. Okei. Okay, ja uusi yritys 10. Ja nyt mä pysähdyn. Mä en uskalla enää liikkua. Miten te uskallatte liikkua noin paljon? Onko siinä joku tietty aikaväli vai... No toi ei ollut cool. Mitä just tapahtui? Meitä on paljon. Ja nyt mä aion keskittyä. Tää on siis niin vaikee. Miten te uskallatte juosta noin pitkälle? Jos mä niinku meen vähänkin, kun se menee punaiseksi, niin mun tulee semmonen olo, että mä kuolen heti. Ja noin niinku ei kuole, vaikka ne liikkuu niinku. Noni. Uusi yritys 10, jos mä vaikka nyt pääsisin, mä oisin happy. Mä pysähdyn nyt. Mun vieressä pamahti joku. Not nice. Mä pysähdyn nyt. Oh my god! Miksi mä pysähdyn nyt koko ajan? Oikees kohta. No ihan hyvä vaan, mutta se on liian... Miksi te uskallatte ja miksi te ette kuollut? Te liikuitte vielä, kun se... Okei. Oho. Aha. Tässä on vielä hyvin aika. Sormet risti. Mä oon jotenkin niin vähän aikaa, että mä tuottaa stressiä. Sekunteja. Jee, mä olin viimeinen. Hetkonen. Noin, sit mä teen timanttimiekan. Laskeeks se nää? Ja kyllä se laskee. Ei sä voit vaan kopioida samaa itemiä.
Yeah! I did it. I could. Mä menen leikkimään siksi aikaa, kun minä en halua... Joku kuoli! Kun se tärisee tärykalvoissa. Kukaan ei tapa minua. Jos te tulette minun kimppuuni, niin minä olen so sad. Okei, taas olisi köydenvetoa. Nyt mä toisin yhden tyhmän jutun, mitä mä toin aiemmin. Mä en oo siis pitkään aikaan tarvinnut minessä muuta kuin scrollia. Ja nyt kun se tarvitsee näin nopeaa... miksi mä en näe muita? Musta tuntuu siltä, että me ollaan häviöllä, kun mä en näe niitä muita ollenkaan. Niin mulla on semmonen olo, että me hävitään taas. Mun sormet ei jaksa... Siis miten toi on noin kaukana? Miten noi on noin kaukana? Miksi minun tiimini haisee? Onks mä yksin tässä tiimissä? Players 3! Mä oon yksin vastaan 2. Tämähän on aivan epäreilua, siis mitä? Siis mä olin yksin 2 vastaan. Toi on aivan epäreilua, mitä? Mun laskujen mukaan puolien olisi pitänyt kuolla just, mutta aha. He kuolivat vähän myöhässä, mutta okei. He kuolivat tosi myöhässä. Mä yritän ummartaa. Jos mä oisin ottoi, mä oisin kuollut jo. Tämä menee tosi tiukille. Oh. My heart. Ah. Hei, mä en pysty klikkaamaan tähän pöytään. Tadaa. Tadaa. Me ollaan taas tässä kauheassa, missä mä oon kuollut jo 3 kertaa putkeen. Kuole just a beetle. Mä en oo pitkään aikaa muuten nyt yhtäkkiä niinku mennyt enää eteenpäin. Vedänköhän mä näin hyvin sitä toista siellä. Luovuttikohan se. Saisinko mä niinku vedettyä sit nyt ekaa kertaa? Mä olisin tosi happy, jos mä saisin vedettyä sit nyt ekaa kertaa. Mä en jaksa enää klikkailla. Oh my god. Voitko kuolla jo? Sä olit mun tiimiläinen, mut you gonna die. Wow, väärä nappi. Die! Se on noin reunalla. Mä oon tyytyväinen. Mä pääsen ehkä jatkoon. Ooh, kattokaa. Wow, jee, mitä? Ai, pääsis mä sen läpi? Mä olisin niinku voittanut mut 2 kertaa. Mun mielestä mä voitin vaan kerran. Vielä kerta kiellon päälle. Täällä kuolee porukkaa. Miten mä en kuollut äsken? Miten mä en kuollut taaskaan? Eli siinä on semmonen parin sekunnin juttu, minkä niinku... En mä uskalla enää. Olen samaa mieltä, Steve. Olen samaa mieltä kanssasi, en uskalla enää. Oho. Joku teki isomman virheen EU. Mä ja Steve mennään täällä käsi kädessä silleen niinku... Mä en saa tietää miten... No mulla on hyviä aikaa, mä jään tähän. Minä liikuin, jee! Steve pääsi myös. Mä olin viimeisiä. Okei, no nyt mä sain taas tällaiset itemit. Mä en osaa laskea enää. Jee! Mä tulin aivan paineet. Mä en tykkää niinku... Pakko sanoa, että siinä itse sarjassa tää yö oli kaikista trikkeröivin. Mua niinku suorastaan raivostutti se, että niinku... Mikä järki siinä on, että ne tappaa toisiansa? Siis joo, siinä on niinku oma järki. Mut samalla se oli ihan tyhmää. Siinä yössä Robloxissa tätä ei oo ja se on perfecto, mutta... Okei, ja köydenveto. Meitä on tosiaan 6, ei se olisi niinku 3 vastaan 3. Kattokaa, mä näen kerrankin jonkun. Niiden tiimissä on ilmeisesti joku, joka vetää paremmin. Miksi tää kääntyi näin? Voi räkä, mä aiheutan tiimille ongelmia täällä. Tiimi, I'm so sorry. Minä tuotan pettymystä teille täällä. Mitä joku kirjoittelee tuolla? Sun pitäisi vetää sitä köyttä. Okei, musta tuntuu siltä, että me hävitään. Tää on aivan ilmiselkeä häviö. Koska mä en näe ton pään läpi mitään. Me kuollaan. We died. Okei, no siinä oli vähän jonkin sortin Minecraft. Näenkö mä oikein, että mä oon jossain vaiheessa sutassut tohon ja sit se on levinnyt tohon. No anyways, siinä on jonkin sortin Minecraft Squid Gamea. Perfecto. Mut hei, jos video saa... Heitetään vaikka 20k tykkäyksiä, niin mä rakennan omassa Minecraftissa Squid Gamein. Hehehe, muistakaa painaa mottia, tilastaa kello päälle, bye!